Breathe in. Inhale. Another. Kato, tossa kyllä jotain. Sitten. No, nyt saa ottaa vähän vauhtia. No, helvetti. Täältä. Slap up. Är du med? Bra. Det här var ganska hurriga. Ja, längs vägen dit framåt. Ja sit vasemmalle, kaartaa vasemmalle, haetaan sieltä. Katsotaan. Tää oli piilen, svarta piilen. Svarta piilen nu och sen direkt höger, näetkö? Eli tästä vasen ja sitten oikein. Sieltä. All right, technical shit. Nice! Nyt tuli semmonen Larsmo fiilis. Alrighty. Downhill. Woohoo. Nyt löytyi hyvä polku. Jes, ja nuoli kertoo mihin mennään. Sitten seurataan vaan nuolia. Tuolla edessä on nuoli. Jes, follow the needles. Tai arrowshan ne on, mutta... Suora... Yeah! Sulla on hyvät silmät. Mä oisin porhaltanut ohi vaan. Oi, tää on nice. Räjäytystyötä. Tää on hyvä pätkä. Tästä mä tykkään. Tuleeko droppi? Oh, nice, minäkin! Joo, mutta en mä kyllä hypännyt, mulla on vaan nokka putos. Nice! Tää oli loistava pätkä. Ei ollut liian haastava, sai päästään menemään. Oh. Ja oota vaan pois. Nice. Oi, tää on oikein silmukka. Tänne. Joo. Mm.
Oho, terve! Woo! Woohoo! Tää oli hieno! Woohoo! Sinne vaan. Sinne vaan. Tuonne voi jatkaa. Toi oli siisti pätkä. Siinä olisi pitänyt uskaltaa vaan päästää. Nyt kun tietää, niin varmaan helpompi mennä. Ei varovaisesti vaan, kun täällä on aika jyrkkää teitä. Ylläreitä. Tossa on aika nätti droppi vasemmalle, putoaa alas. Fine vendo till stugan rikt. Ja. Oh.